かなくてやだな。Kyllä se kolme siinä. Silloin sun vet käymään, niin vittu mä oon käsi itkeen. Näin, asiat. Mä vien yhden boksin tähän turretin viereen, sit sinne mä vedän luuttiin, jos tarvii. Älkää hyppikö sisä. En oo ajatellutkaan. Se on Karrikador. Mistä muualtakaan? No, explammat valmiiksi. Onks jollain pistolammuksia, tai siis semmosia tarvii pistolammuksia, kun mulla olis täsyt niitä invissä. Kyllä mä voin niitä saavuttaa. Miten tarvii, me silleen kun mulla on kustomin lippaallinen ja stackin. Mitä? Mitä? Vien noita ne ylös. Niitä on reilusti. Alman pommittaa vaan tossa roketeja, kun tää kattoo. Hei oota, mulla on juttu tässä vielä, jos tarvitsee tuus. Mä oon tässä vaikka kuu. On se idea. Mä ei katso, kun mä katso. Sykys. Tulee tossa, pysin kaa. Antti, miksi katselet sitä reikää, sun pitää katsoa ympärille? No joo. Mä liikin enemmän armorista läpi. Kerta sen ensimmäinen. Armorista läpi. Please don't find our shop. Vittu, tulee kattoo karvia kaana ja heidän kaksi hevosta. Ne vaan kattoo. Tulee tykkää. Mä tiedän tätä kontoria. Mä saan tyhjää. Joku lahos. Tänne. Puolika. Kyllä. Ei. Ampli on vähän. Noin paljon. Shotgun trappi varo. Tuota väliä toiseen bunkkereille. Joo. Mä jatkata. Tosta. Tuolla vaan mulla tuolla TC. Testis. Se jolla on pienimmän rangen ase on katolla. Niin Antti mitä saa katolla ja Mikon maas. Vaihtakaa. Jos mä oon pimeä. Aika paskaks. Lahas yks katto tosta. Mitä näkyy? Tuolla on sängyt tuolla ylhäällä. Ja tuolla tyyppää, okay. tuolla missä in? Oikealla vuorella. Tai tuolla vitun toisen basin vieressä. Tuolla toisen kaukana. Luuttia. Mitä vittu on? Missä sä katot? Alhaalla Antti täällä. Luuttia. M92. Nice, se on hyvä. Mä tuun sinne. Ei, älä mene Antti! Mä otan AK:n sieltä itselleni. Siellä ei ole AK:ta. Boksillinen metalfrageja! Okei. Okay. Infokkaan vähän mistä ne tyypit tulee, ne on vähän... Nakka AK mulle, nakka AK. Siellä on kaksi äijäs just siellä. Vittu. Saatte se AK? Joo, noin sain.
tarvitaan muuten fullit metallitkin jollekin. Nyt lähtee armored bunkkeri. Mä otan missä? Tule nyt helvet, tule nyt vittuun sieltä. Tässä on ammus, kun okei. Okay. Lähtet roketin mukaan. Mennä. Pysy sit siellä. Minne sä ammut sen? No, pysy sit siellä. Mene pois nyt vaan sieltä. Pysy siinä. Mä en just näe nyt enää. Tää on lahonnut koko tää juttu tässä on niinku mä oon ponnut yhtä bunkkeri vaan räjäyttänyt tässä niin tää on koko juttu mä kellä on. Tää no en mä oo varma monta niitä, mä näin niitä vaan yhdellä. Mäkin näin niitä vaan. Antti tuu nyt tänne katolle herra isä. Sulla on AK. Anna Antti se AK mulle, mä menen katolle. Mä tuun nyt ylös. Kato kun dispi käsken pommit. Mä oon porannut yhtä bunkkeria niin pitkän paljon, että mä oon paskalla on, mutta boksi metal frage se on kuin. Mä oon mäkeä siitä on profi tilo. 2 HP, mä en festattu hyvää rokettiin. Ei ollut PC, että boksi komponentteja ja vittuu. Ei ollut roketteja tai M249 vielä. Onko sulla GP:t vielä yhtään baseillä? Onko? Ei kai. Sulla on se nelkkoja vielä kokki. On 3. Ja mulla on, sulla on niinku oma satseliakin vielä. Niin mä saisin yhden armored bunkkerin. Hei. Pysyt sä ladderään mut tonne ylös. Joo pystyt. Sulla on nyt tää bokseen. Ihan vitusti bokseen. Tyhjä. Oho. Paskaa. Aseita. Jari. Metallia. Vitusti. Paskaa. Lisää metallia. Paskaa. Ammulaa voi ottaa. Ammulaa ei nyt ihan tyhjä. Mä oon kyllä aseet ihan helvetisti tautioita. Niin, mutta turhaan tulee luuttaa. Tässä on 2 aseita. MP5 täällä vaan chillist ja tällä. Joo. Ja Tess mä katon. Mulla on sitten niinku 4K-klottia. Mä vaan otin sieltä yhdestä boksista. Mä en craftaa nää kaikki metaldoorit enää tänne peisin sisään. Oliks täällä? Älä craftaakään metaldooreja välttämättä. Sä yltäppä vähän puut, et saadaan nää iso tunnit sitten tänne päälle. Usko se paski on räjähtää, please? Täällä on dobledooreja ja karkedooreja. Mä voin näistä tehdä se. Sillain vaan sen kappaleen. 2-3 alle. Tässä yksi on soft side. Ne molemmat tois. Me voidaan pikata. Mulla on pikke. On. Pääomaa yhden roketin tähän näin. Mä saisin varmaan kaikki ovet. Mitä ammutaan jostain? Yksi osuu sen ihan tarpeeksi, että se menee piiloon. Rata vielä roketin tähän vaikka. Mä oon oikeesti köyhienä lapsi. Täälläkin saattaa kyllä olla jotain loottia. Missä se on? Jep, sleeperi. Full HQM AK, vörtti. Oli. Mikko tuu tänne. Jes, Tarkoo, lisää me tarvittiin. Ja metalli tässä vitusti lisää. Ok, no mä löysin yhden trappin varokasta tota. Varoka. Toinen puoli. Hei, ihmiset. Joo. Tää, mä hakkasin tosta nevo-seinä, siellä on flame trappi sisällä, varokaa sitä jos tulee tänne sisälle. Me saatiin kokonaan niitten uuni, koska haluttiin. Hyviä. Kuka spreja pyytänillä? Joo. Onks sekin tyhjä? Täällä on kaikki näissä bokseissa.
peli menee kyllä. Mä kraftaan uutta TC tänne. Mä kuulun. Voitais tehdä tästä varttais meidän raidibos. Niin me voitaiskin. Onks siellä puuta siellä basessa? Tapa itteäs niillä. Räjähtää nyt. Tässä kaikki 8. Oikein meni foundry. Nice. Kantoa kun tulee, viedä äkkiä raidin veissä jättynää. Ota loput. Hetkonen. No? Mille me päästään sinne neljänteen bunkkeriin? Nää sun, ai mietitään kohtaista. Monta, oliks siellä C4-osia? 4. Monta rukuu sun? Ai monta roku. Niin. Siis on 2. Mulla noita explosive bulletteja 3 stackia. Oota. 1, 3, 6, 9, 12. Laitetaan kaikki tonne. Oota, 15, 8, 24 rokettia. Eikö niitä ole jo tilaa ehkä ihan? Meidän raidibaseissa ei enää riitä tilapia. Hei, kato. Pystytään vihdoin aika pikkappaan nyt bokseja täältä. Toki. Mä avaan tämän metallimunkkerin. Yksi AK, vähän geari, pikkuboksiin ja pistolammuksiin. Ja yli rivillä face maskeja. Jos ne M24 siis. Siellä on 17. Mistä menossa hallinta mennä? Hei, tää on tää Karakidori on ottanut damakea aika vitusti. Se on 273. Meillä on vitusti explosiva, mutta pitäisikö vaan vetää sillä läpi? Tää on musta boosti vielä. Ottaaks muuten sitä kulmista vähän enemmän? Se on 108 mitoa. 64 HP. Yksi lipas. No ei ehkä ollut.
Niinpä. Hei, täällä on furnace, missä on 600. Tänä mä nakkaan sen asunnon. Mä luin näitä päkejä. Siinä luki, että 4x4 boys. Tässä on 6 tonnia sulfuuria lisää. Niin mä näin. Mä otan nää boksit tästä vittuun. Mitä sieltä takana? Ah, vitusti puuta ja kiveä. Ja chaini. Mitä vittu? Joku on tossa ulkona sit. Niin. Saami. Mä ylhäisiks vähän rikkuttu. Sä varmaan haluat tuon teeseen. Onko se sarkoa oli? Niin joo, invillenä.